Tervetuloa seuraamaan meidän sähköautoreissua Eurooppaan. Nukumme henkilöautossa ja mukana kulkee sähkömaastopyörät. Edellisessä jaksossa ajoin eeppisen Sellaronda MTB kokopäiväretken vuoristoryhmän ympäri. Matkamme jatkui kohti Sesedaa. Ajoimme parkkiin hyvin kapeaa tietä pitkin, josta jatkoimme pyörillä ylös jyrkkää soratietä. Joillain pienemmillä poluilla oli pyöräily kielletty ja huipulla ne olivat turistimassojen valtaamat. Ihailimme huikeaa maisemaa tovin ja sitten oli aika suunnata autolle jarrujen ollessa jälleen kovilla. Jatkoimme autolla Castelrottoon, jossa yövyimme ravintolan takapihalla 20 euron hintaan, mutta ruokailuun sai 10 euron voucherin. Aamulla suuntasimme kohti pientä Ledrojärveä Riva del Gardan lähellä. Siellä majoituimme leirintäalueelle 2 yöksi kalliiseen 40 euron per yö hintaan. Leirintäalueen parkkialueella oli sähköauton latauspiste, mutta hinta oli Italialle tyypilliseen tapaan poskettoman kallis, yli 70 senttiä kilowattitunti. Leirintäalueella oli kuitenkin tarjolla 6 ampeerin sekä myös muutamia 10 ampeerin leirintäpaikkoja ilman lisämaksua. Ja sähköhän kuuluu hintaan, joten 2 päivän aikana latasimme lähes 100 kilowattitunnin verran, kun olimme saapuneet perille tyhjällä akulla. Näin saimme käytännössä toisen yön ilmaiseksi, sillä muuten meidän olisi pitänyt ladata 44 sentin kilowattitunti hintaan kaupallisella laturilla, ja tuokin halpa lataushinta oli tosiaan mahdollinen vain yhden sovelluksen kautta yhdellä läheisellä laturilla. Italia on meidän suosikkipaikkoja. Hienot maisemat, hyvä ruoka ja jäätelö. Löysimme läheisestä pienestä kylästä ravintolan, jossa oli huvittavat 135 erilaista risottoa. Lago di Ledro oli mukava tuttavuus ja hyvin rauhallinen verrattuna Gardan hälinään. Kävimme myös pyöräilemässä Bocca dei Fortini maastopyöräreitin. Alueesta oli selkeät reittivaihtoehdot paperikarttoineen ja GPX-tiedostoineen. Linkit videon kuvauksessa. Reitti oli hieno eikä liian tekninen, muutamia kivikkoisempia kohtia lukuun ottamatta, ja välissä kävimme syömässä Riva del Gardassa, jossa olikin todella paljon ihmisiä. Alueella olisi ollut vielä paljon ajettavaa. Reittimme alkoi kääntymään hiljalleen kohti paluuta ja pohjoista ja suuntasimme kohti hylättyä Naton viestintäasemaa Ledrojärvestä länteen. Reittimme vei kapeaa, ei niin hyväkuntoista tietä, mutta vastaantulijoita ei ollut. Viestintäasema oli hieno suurine antenneineen ja kaikkiin rakennuksiin pääsi sisään. Siellä oli tosin uudet asukkaat, joista ei tiennyt olivatko he ystäviä vai vihollisia, ja lattia oli peittynyt jo pikkuhiljaa mullaksi muuttuvaan ulosteeseen, johon ei halunnut heittää volttia taistelussa vuohien kanssa. Lähdimme asemalta kipinkapin autoon turvaan, sillä päällämme oli jälleen ukkosmyrsky ja sateet. Idea oli yöpyä aseman vieressä ja käydä vähän kävelemässä polkuja ja ihailla maisemia, mutta sään takia sen sai nyt unohtaa ja lähdimme jatkamaan matkaa. Pian aseman jälkeen asfaltti hävisi ja tie muuttui koko ajan huonommaksi, kapeaksi, monttuiseksi ja sortumiakin oli. Jännitimme, että milloin tulee sellainen kohta, josta ei pääsisi enää läpi, mutta lopulta reilun tunnin matelun jälkeen olimme jälleen asfaltilla.
Päädyimme 10 euroa maksavalle camping-parkkipaikalle, joka maksettiin baarin kassalle, ja olimme ainoat paikalla. Reissu jatkui kohti Sveitsin Davosia. Matkalla löytyi Italiasta koko reissun ainoa ilmainen kaupallinen sähköauton latauspiste, Lidlin Type 2. Ihmetys oli melkoinen, että Italiasta löytyy reissun sekä halvin että kallein lataus. Ajoimme hienon Berninasolan ja Fluelasolan läpi ja täällä toivoin, että ei olisi pyöriä mukana. Paahdoin kuitenkin aika huolella urheiluautojen matkassa. Auto lähtee neulan silmästä ylämäkeen tajuttomalla vauhdilla, mahdollistaen helpon ohituksen ja toisaalta alamäessä auttaa regenerointi, vaikka jarrut ovat muutoinkin järeää tekoa. Valitettavasti lähestyvän ukkosrintaman takia jätin Davosin eeppisen Pisha-maastopyörätreilin väliin, kun ideana oli tämän jälkeen joka tapauksessa jatkaa matkaa. Sveitsissä dataroaming maksaa yhtä paljon kuin Thaimaassa, joten emme ottaneet tänne myöskään dataa. Liechtensteinissa rekkakuski ajoi automme perään. Ei näistä kommelluksista mitään videoita tai kuvia tajunnut ottaa. Ei vaurioita kummallekaan, pyörän kädensiä upposi rekan joustavaan muoviseen etumaskiin. Itävallassa Ionity-latausasemalle pääsy ilman moottoritievinjettiä osoittautui jälleen haasteelliseksi, mutta tämä portti ei ollut lukossa. Itävallassa on mielenkiintoisia sakkoja. 3 000 euroa autossa nukkumisesta, 25 000 euroa kojelautakameran käytöstä. Päädyimme Itävallan Dornbirniin kiipeilemään, otettiin hampparia ruokarekasta ja menimme hautausmaan parkkipaikalle nukkumaan meidän pyörillä varustettuun arkkuun. Seuraavan päätösjakson lopussa käydään läpi mitä reissu maksoi ja löytyypä vielä melko uniikki nähtävyyskin.